Painaa, no niin, löytyyhän se. Oi vettä! No joo, lähdetään Niklokseen väkiä vähän ajeluttamaan. Saatiin Jannelta ja VPltä koneet lainahan Nikloksen väelle, niin nekin pääsee vähän kokeilemaan kuinka mönkkiä ajellahan. Käydään pikkuisen tässä montulla katselemassa. Tää on näköjään rossipyöriä jotakin ajamassa. Ei se mitään. Mennään vähän Antin kanssa kokeilemaan, että perkele tuusta sitten. Kokeilemaan, että kuinka hiekalla STM pelaa. Sen näkee sitten mikä on homman nimi. Niin, kokeillaan. Toimii sulla räikkä? Joo, 3. Ei siinä hiekalla suurta eroa ole. Tästä tulee kyllä lujaa tällä STM:n kanssa. Oho! Minun silmäni näkevätkään! Se meinaa perkele tulla mun päälle! Huppiksella tuli uusi omistaja. Antti haluaa sillä ajella, saatana. Tuli pieni navigointivirhe itsellä. Täällä on Koivuniemi ja Ripakopallinen ja Liukosia ja Juhokohan tuo viimeisen nimi oli, en muista varmasti. Kahtotaan. Tää vähän niinku makaa, vois sanoa melkein vesi tää uras. Oho. Oho. Laitahan nyt siivosti, niin ne pääsee nulla pikkuusillakin sitten viin. Jennika Huppiksella, eikö vittu sun Antti? Kari, oho, pikkulohko perkele keuli. Sitä ei kyllä usein tapahdu. Tuo VP-kone on vähän voi tihkaasta, jos vain. Jaa, kun vain menee pois alta. Tapio pääsee, jos pääsee. Silloin onneksi 2 pinssiä.
Ihan mahtavat sillat, putsaa ihan hyvin kuin rinkiä. Siinä se on se. Joo. Huppiksen tyyrääjä on vaihtunut. Katsotaan, jos tuolta kovemmalta sais pikkuusen vauhtia enemmän, niin jos se jaksaas pitää vetoringit ylhäällä. Nyt on 6 ja 4, 6 ja 5, niin se on liikaa alhaalla. Mutta katsotaan. Katsotaan pääseekö Antti karkuun tuolta. Kun kanssa pikapalaveri pikkuusen tosta kakkosesta. Tässä vaihtaa jousi sinne pikkusen jäykempään, jos sitten jaksaa kiertää vähän paremmin. Vähän kun on vauhtia, niin sitten se jaksaa pitää sen ringit vähän ylempänä, mutta sais kiertää kyllä vielä korkeammalla. Jaha, karjaa tunne jumi. Ei. Kävi äsken koittamassa Antinkon, että pikkuusen voi olla, että on pyttykuuletta hetki on päässä. Oi perse. Voi perse! Se ei nyt kauheasti peruuttaa, niin juntaa sen vielä uudempaan kiinni. Se voi olla, että meillä on pieni possu. Että tää lujaa rajoittaa, näin mun Antinkon. Aloita taaksepäin! Tuo vai? Sinne! Jannenkone lähti irti. Melkehen. Vähän harmittaa, Jansku sanoo ehtoolla, että maas se toinen jousi, mutta oli sen verran myöhään ja väsytti, niin ei jaksanut, niin olis vain täytynyt. Mut. Näillä mennään tämä päivä mitä on. Ei auta. Täytyy pistää toinen jousi ja kokeilla, että kuinka käy. Ei siinä. Tämä kuiva on salaa koko lailla märkä tällä hetkellä. Ei vitsi märjäs käydä tällä porukalla vielä. Ja näkeekö tuosta linssistäkään? Miksi täällä? Mä en oikein silmälasistakaan, niin
pikkusen kuivempi kohta, niin tuntuu, että kelaa kyllä vauhtia niin perkeleesti. Kirkkaat nuo Mönkijävarjulta ostetut RJVC taikalamput. Kaikki muut tuli yli paitsi kutonen. Voi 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 voi. Ei se mitään. Stoppa! Koita Jennika vetää! Paina kaasua! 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 Kaasua vain pitäis painaa. No niin, löytyyhän se. Oi vettu! Vettu, vettu, vettu! Voi vittu! Se niin. Satana! Ei viitti tehdä vielä mitään. On kyllä niin saatanan liukas. Jo harjoittelee 3 pyörällä ajua, kun sillä ei oo niin oikein kokemusta siitä. Muuta 6 pyörääsestä, niin se ajaa tulla 3 pyörällä, tulla Antinkoneen. Tämä on vietäis pois sillalta. Koivuniemen pitää sitä pystys. Saatana. Oi, oi, oi. Ei paljon, mut pikkuisen. Upsista! Oho! Se oli lähellä se puu! Tuleeko muita? Ei vielä näe. Minäkin sieltä vedän sitten.
Tapia tulee tuolta evakuointireitiltä nyt pois. Oh, jumalauta! Vittu mitkä raapokset! No, menisiköhän se viitti? No niin. Metsäkone hommissaan. Ei se mitään. Pääsee se Tapio sillä VP-koneella. Hienosti. Tapiokin tuosta kytkimestä vie sen verran, että se on tosi jouhevaa se toiminta. Vähän on väärillä säädöillä. Ainakin jousi saisi olla toinen. Mut. Siitä tulee vielä tasaisempaa tuon CV:n kanssa siitä menemisestä. Kuppissa et... Paina jarrua! Ei se... Ei tuu mitään. Ei tästä tuu nyt mitään. Ei, kato mä rikoin se heti. Ratakisko kuuluu. Kuulen jo. Joo, kun sä painoit ton alahan, niin se pitää nostaa ylähän ja sitten tosta se lähtee käyntiin noin ja tällä puolella on vaihteet. Ja sillai sitä ajetaan, sitä kuuspyöräistä. Siinä on samanmoinen kaasu siinä on kuin nelikos. Kyllä se huomaa vielä. No Jenni, ensimetri kuuspyöräisellä, onko hyvä? Tieto. Pitää virstata alamäkeen, että se tulee. Käytiin vähän rillaamassa niin äkkiä pimiä tuloo. Lähdetään suunnisteleen takaisin. Mennään saunomaan. Ei oikein päässyt vielä testaahan kunnolla mikä se kytkin on, mutta tai siis kakkonen. Kun ei oo säädö kunnos, mut en mä nyt vielä sitä tyrmää. Täytyy koeaa lisää. Parempi se nyt pitäis olla joka tapauksessa. Kyllä se niinku hienosti pelasi, mutta kun jää ringit alahan, niin ei se silloin etene. Katsotaan mitä tuleman pitää. Käydään vielä vähän huljuttelemassa tuossa pontulla, niin näköö kuinka se vetes pelaa. Likossa suhisee! Vähän jännä ajaa kun vettä on nyt vitusti enemmän mitä viime kerralla. Pitääkö mennä vähän kumminkin tuolta puolelta? Pikkuuseen.
valot on vielä pinnalla, niin eikö se ole silloin vielä aivan hyvä? Ei kai tässä on mikään kova. Edes se huomaa kyllä hyvin, että se on paljon paremmin kontrolloitavissa se. Kontrolloitavissa se, sillä saa mennä vain tasaisesti näin. Keulaa koko ajan samassa asennossa. Mistäs kohtaa täältä tuo? Tuon kohden jälkeen on monta metriä vettä. Sinne ei halua. Joku seuraa rohkeasti. No sit mennään! Täytyy mennä vähän toisinpäin kyllä.